Hei, mä olen Vihman Päivi ja ohjaan Vellamo-opistossa muun muassa Asahia. Tervetuloa tänään Asahin tämmöiselle esittelytunnille. Käydään Asahin perussarjan liikkeitä tässä läpi. Asahi on aika kokonaisvaltainen tämmöinen itsehoitomenetelmä. Tämän terveysliikunnan lisäksi tässä on myös semmoinen mindfulness-puoli. Yhdistetään hengitystä liikkeeseen ja rauhoitetaan kehoa ja mieltä. Ihminen on tämmöinen psykofyysinen kokonaisuus, jota tämä laji nyt erityisesti juhlistaa. Tule siis mukaan rauhoittumaan ja harjoittelemaan kehon hallintaa sekä koordinaatiota. Tehdään myös tasapainoa ja sitten opetellaan aistimaan kehoa sisältäpäin. Se on tässä niin kuin se ydinjuttu. Lähdetään liikkeelle lantionlevyisestä haara-asennosta, varpaat suoraan eteenpäin, polvet eteenpäin. Jalkapohja kokonaan lattiassa. Tehdään muutama semmoinen alkuharjoitus. Kallistat, huojutat painoa, siirrät oikealta vasemmalle jalalle. Samalla kun ylävartalo huojuu siellä ja pyrkii tasapainoon, niin aistit sitä, miten paino siirtyy jalalta toiselle. Toinen jalka vuoron perään litistyy, toinen jalka kevenee. Kevyesti huojahtelet siinä jalalta toiselle. Ajatus vähitellen sinne omaan jalkaterään. Kaikki nämä lajit, jotka perustuu itämaiseen perinteeseen, niin puhuvat juuresta, eli jalkaterästä. Liike lähtee sieltä alustaa vasten lattiasta. Pienenä huojuntaa lähestytään jalkaterän keskikohtaa. Ja pysäytä sitten keskelle jalkaa. Aistit, että päkiällä on yhtä paljon painoa, yhtä paljon kantapäällä ja molemmilla jaloilla. Pudota polvista hieman pehmoiseksi, eli päästät vähän koukkuun, ei saa olla lukossa. Sitten lantio, tuo häntäluuta aavistuksen verran sinne koipien väliin, pikkuinen aktiivisuus sinne alavatsaan. Keho on suorana, mutta pehmeänä keskikohtaan. Hengitä syvään sisään, samalla kuvittelet, että päälaki venyy tonne ylös kohti kattoa. Kädet saa valua rentoina kylkiä pitkin sinne kohti lattiaa. Sisäänhengitys ja uloshengitys vuorottelee. Seisot kannatellussa keskiasennossa paikallaan. Koita aistia, että kehossasi on venytys kahteen suuntaan. Tunnet alustan siellä jalkojen alla ja samalla aistit niin kuin joku kuminauha vetäisi päälakea sinne ylös kohti kattoa. Etenkin se selkärangan alue, keskilinja venyy. Ja on kannateltu siinä samalla. Seuraava sopiva uloshengitys. Lähde vajoamaan polvista. Nilkka, polvilonkka koukistuu, vajoat vähän alas. Sisäänhengityksellä ojennut ylös. Uloshengitys, vajoat. Sisäänhengitys, ojentaa. Asahin perusliike. 1 on tämä jousto. Ylös alas koko tunnin joustamme. Edestakaisin. Kaikissa liikkeissä. Aina kun yksi kehonosa liikkuu, koko keho liikkuu. Aisti, miten nilkka, polvi, lantio koukistuu yhtä aikaa, ojentuu yhtä aikaa. Vajoat ja sisäänhengityksellä kohoat. Voit myös kuvitella, että olet suon silmässä, vastustat sitä vajoamista, samoin kuin suon silmä vastustaa sitä kohoamista. Eli liike on hidas ja sitkeä.
Ota olkapäät mukaan, kun vajoat alas, tuot olkapäät niin eteen kuin saat. Ja kun kohoat, viet ne ulos tonne taakse. Yläselkä vähän pyöristyy, uloshengityksellä vajoat. Sisäänhengityksellä kohoat, rintakehä avautuu. Vuoron perään. Koko keho joustaa, jalat, selkäkin vähän pyöristyy ja sitten puolestaan taas ojentuu. Kerran vielä vajoat ja kohoat, sieltä avaudut. Päästä sitten kädet rennoksi keskilinjaan. Käydään kaularangan asento vielä läpi. Seisot edelleen molemmilla jaloilla keskellä jalkaa. Kurkista katseella varpaisiin alas. Tuo sieltä pää sitten keskelle eteen, aisti keskikohta. Kallista vuorostaan taakse, leuka nousee. Ja tuo pää taas keskiasentoon. Tehdään sama liike sivulle. Kurkistat lempeästi oikealle. Ja sitten päästät lihakset rennoksi, pää kääntyy takaisin keskelle. Sama vasemmalle, kurkistat lempeästi sinne. Ja sitten päästät pään kääntymään keskelle. Hyvä. Nappaa näkymätön pallo syliin. Asahin perusasentoon kuuluu vielä pallon kannattelu käsillä. Sormet on auki, niin kuin sillä olisi pienet pallot myös sormien välissä. Kyynärpäät irti sieltä kyljistä, eli ne ei ole siellä kiinni, vaan auki. Tässä muodostuu semmoinen iso pallo myös tähän eteen. Lähdetään suureen avaushengitykseen. Uloshengityksellä vajoat alas. Sisäänhengityksellä lähtee kädet sivukautta ylös ja sitten lähtee uloshengitys keskeltä, painat ilmaa ikään kuin hitaasti alas ja taas vajoat. Sisäänhengitys tulee tuonne yläkeuhkoon asti, iso hengitys, uloshengityksellä vajoat. Ja taas uudestaan. Kohoat, avaudut sinne ylös ja uloshengityksellä painot vähän kasaan. Sisäänhengitys ja uloshengitys. Venyt sieltä ylös, päälaki kohoaa ja taas polvista vajoat alas. Hapetetaan vielä kerran. Kaikkia kehon kudoksia, lihaksia ja muitakin. Jää sitten siihen keskiasentoon seisomaan. Päästät kädet vapaaksi. Lähdetään Asahin rentousosioon. Lantio lähtee kiertymään paikallaan puolelta toiselle. Kurkkaat sinne, kädet lähtee heilumaan vapaasti kylkiä vasten. Annat niiden heilahtaa ja kopsua sinne kylkiin, ei tarvitse kannatella käsiä. Ne heiluu just sen verran, kuin millaisessa tahdissa vartalo kiertyy. Edelleen aistit alustan ja päälaki venyy ylös pitkänä. Keskilinja, pystylinja siellä kiertyy vaan puolelta toiselle. Asahi ykkössarjan rentousosion ensimmäinen liike on tämä kierto ja käsien heilahdus. Tästä samasta kierrosta jatkuu kakkosliike. Katse pysähtyy eteen, kierto jatkuu, mutta käsiä lähdetäänkin ohjaamaan niin kuin hiihdellessä tuonne etuviistoon ja taakse alas. Ikään kuin vähän puistelet niitä, ne luikertelee siinä. Polvet pysyy edelleen paikallaan suorana, ei niijailla. Ja keho kiertyy, kädet huiskii edes takaisin. Katse kiintopisteessä suoraan eteen. Aistit, miten se vartalo kiertyy. Kädet ei ole ihan veltot, koska ohjailet niitä, mutta ne on vapaat ja rennot. Suihkit menemään.
Sitten voit antaa liikkeen hidastua ja pysähtyä vähitellen. Otetaan oikealla jalalla askel eteen. Vasen jalka kääntyy hieman tuonne sivulle ja jalat ei ole peräkkäin, vaan vähän auki toisistaan. Eli tämmöinen tukipinta-ala on hyvä siinä välissä. Pudotetaan polvista vähän koukkuun, eli häntäluuta tuonne keskelle alas. Painonsiirto etumaisesta jalalta toiselle taakse niin, että ylävartalo pysyy pystyssä, mutta polvet vuoroperään koukistuu siellä. Keinut eteen, taakse, polvea joustaen. Polvi ei saa vääntyä, siksi ne varpaat osoittaa aina sinne suuntaan. Ne on linjattu oikein siellä samaan suuntaan polven kanssa. Tästä lähdetään vähän nopeuttamaan tätä vartaloliikettä eteen taakse, jolloin kädet lähtee heilahtamaan sinne mukaan. Voimistetaan sitä heilautusta eteen ja puistellaan, ravistellaan ne kädet rennoksi sinne takimaisen jalan päälle niijaten. Haet vauhtia, ravistelet, puistelet kädet rennosti edestä taakse. Sieltä heilahtaa. Ja käsi saa tärähtää. Jalkaterät pysyy niin kuin imukupit siellä lattiassa. Meillä on koko ajan tuntuma alustaan. Eli se etumaisen jalan varpaat ei nouse sieltä, vaan ne pysyy kiinni lattiassa, kun puistelet kädet vapaaksi ja rennoksi. Kerran vielä. Vaihdetaan sitten toisinpäin. Eli vasen jalka sinne etuviistoon. Ja oikean jalan varpaat vähän tuonne sivulle. Pudotetaan taas painopistettä keskeltä, vähän polvet koukistuu. Painonsiirto eteen, taakse. Ylävartalo pysyy pystyssä, venyneenä päälaki ja koko pystylinja. Sen hallintaa täällä myöskin opetellaan. Paino siirtyy eteen, taakse. Ja kun tuntuu, että on hyvä tukeva olo, niin voit vähän nopeuttaa liikettä, jolloin se ylävartalo heilahtaa sinne eteen ja kädet lähtee vähän jäljessä sieltä tulemaan mukaan. Voimistat liikkeen ja puistelet sinne takimaisen jalan päällä ravistellen alas. Kädet saa tärähtää rennoksi sieltä. Raps. Aivan niin kuin puistelisit sormenpäistä vesipisaroita sinne lattiaan, niin semmoinen olo. Vuoron perään jalat ponnistaa ja jarruttaa siellä edestä ja takaa. Ravistelet pehmeästi. Ja kerran vielä sieltä, hyvä. Tuo jalat perusasentoon, lähtee tasaushengitys, polvet koukistuu, otat edestä ilmaa, sisäänhengitys, tuot sitä lähemmäs rintakehää, uloshengitys, painat tuosta kehon läheltä alas. Puolisyvä hengitys kaikkien näiden asahin eri osioiden väliin tulee aina tämmöinen vajoat ja kohoat. Se sama jousto, mikä alussa harjoiteltiin. Aistit omaa hengitystä, sisäänhengitys nenän kautta virtaa ja uloshengitys. Vuorottele. Ja yhtä hidas sitkeä liike kuin mitä alussa. Hitaus on valinta tässä asahissa. Mennään tietoisesti hidastettua liikettä.
Hengitä vielä kerran. Jatketaan sitten seuraavaan osioon. Oikea olkapää lähtee liikkumaan. Ensinnä polvista vajoat alas, oikea olkapää alas, sitten se nousee sieltä korvan viereen, menee takakautta alas. Vajoat ja kohoat vuoron perään. Takaa alas, edestä ylös, koko ajan polvet niiaa, se sama jousto yhtä aikaa. Polvet ojentuu ja koukistuu ja olkapää siellä liikkuu. Kerran vielä näin päin. Vaihdetaan sitten suuntaa. Eli alhaalta lähteekin olkapää taaksepäin. Kohoaa ylös korvan vierestä edestä alas. Muu käsi roikkuu suorana siinä. Sormet hipoin kylkiä tai jalan sivua siinä. Vaan se olkapää kiertää ylös edestä alas. Kerran vielä. Ja sitten vaihdetaan toinen käsi, sieltä lähtee alhaalta vasen olkapää ylös, viet sen taakse alas sieltä. Venyt. Ja sitten taas vähän vajoat sinne, koukistut vuoron perään. Tähän saa liittää myös hengityksen mukaan. Sisäänhengitys aina ojentaa. Ja uloshengityksellä vajaat. Vaihdetaan sitten olkapään liikesuunta sieltä alhaalta. Kierrät takakautta ylös. Ja sitten edestä vajoaa alas. Rintakehä pysyy suunnilleen suorana eteenpäin koko ajan, vaan se olkapää tekee sitä mahdollisimman suurta liikettä. Ja vielä kerran tämä olkapää. Sitten lähtee molemmat olkapäät sieltä edestä alhaalta tuonne korviin ja takakautta alas. Ja sama uudestaan. Pyöristyy vähän yläselkä siellä, keho joustaa, vajoat alas ja sisäänhengityksellä ojennut ja uloshengityksellä vajaat. Vaihdetaan suunta, takakautta olkapäät, ylös kohti korvia, edestä alas. Ja vielä kerran. Seuraava liike aloitetaankin nyt tällä kertaa tämmöisellä avautuvalla liikkeellä. Avaudut, rintakehä auki. Sitten lähtee polvista koukistumaan, kämmenselät vastakkain, leukarintaa. Lähdet pyöristymään ja sukeltamaan tuonne etuviistoon. Sieltä sitten lähtee uusi avautuminen, jalat työntää liikkeen ylös ja vielä ylhäällä venyt uudestaan auki. Vuoron perään iso liike, tänne liikkeen nimi on alasimpukka. Käyt sukeltamassa alhaalla ja avaudut, rintakehä auki ylhäällä. Kädet kiertyy, se kuuluu aiheeseen aina, tulee pumppausta. Ja koko keho joustaa, venyt ja sitten pyöristyt ja vajoat sinne alas. Ja vielä kerran. Hyvä, tuo kädet sitten siihen vartalon vierelle, käännä kämmeniä. Taas sitten vähän eteenpäin, polvista jousto, lähdetään vajoamaan alas samalla
tuot ilmaa ikään kuin ylöspäin käsillä, käännät kädet ja venyt päälaki kohti kattoa. Vajoat ja venyt ylös. Polvista koukistuu ja sitten ikään kuin kädet tuossa altaan reunalla pyrit sieltä uima-altaasta ylös. Vajoat ja venyt. Vajoat ja venyt päälaki ylös. Liitetään tähän kaularangan kierto. Vajoat ensin alas ja kun tuut ylös, niin kurkistatkin tonne oikealle. Ja taas kun vajoat, pää kääntyy keskelle. Vuoron perään. Vajoat ja kohoat ja kierto sinne kaularankaan. Kädet ei ojennu ihan lukkoon suoraksi, mutta ne koko ajan pumppaa ja joustaa siellä mukana. 3 eri asiaa liikettä yhdistetään. Kädet nousee, polvet koukistuu, polvet ojentuu, kädet laskee ja pää kiertyy. Kerran vielä kummatkin suunnat. Pää kääntyy keskelle ja vielä viimeinen. Hyvä, palaa siihen tasaushengitysassentoon. Polvista vähän koukkuu, ikään kuin istuisit jakkaralle. Lähtee sieltä hengitys sisään. Kädet tuo ilmaa edestä ylös, painaa tuosta läheltä vartaloa alas. Hidas, sitkeä liike. Taas vajoat ja kohoat vuoron perään. Ilma virtaa sieraimissa, aisti sitä sisään ja ulos. Aina kun kädet liikkuu, niin koko keho ojentuu tai vajoaa. Ja vielä yksi hengitys. Hyvä. Jatketaan vähän leveämmässä asennossa. Jalat aukeaa sinne sivulle taas. Polven suuntaan pikkusen auki myöskin ne jalkaterät. Pudotetaan vähän polvista koukkuun, häntäluuta tonne keskelle. Painonsiirto jalalta toiselle. Tarkistat, ettei polvi väänny. Siellä on suora linja varpaiden yli kummallakin puolella. Ja pysäytä sitten liike siihen keskelle. Lähdetään nostelemaan semmoista jättipalloa tuolta. Häntäluu edellä, vajoat ensin alas. Sitten selkä kallistuu, nappaat jättipallon ja kohoat sen kanssa ylös. Se putoaa sun käsistä uudestaan, häntäluu edellä, selkä kallistuu ja sitten nappaat pallon. Ja taas pallo putoaa uudestaan. Vajoat hitaasti, kohoat hitaasti. Häntäluu, selkä kallistuu, kädet viimeisenä. Ergonomisesti, oikeaoppisesti vajoat, kallistat ja lähellä vartaloa nostat. Vielä kerran. Lähdetään sitten kiertymään oikean jalan puolelle, polven osoittamaan suuntaan, laitat kädet pallon taakse, työnnät palloa seinään. Tehdään 3 työntöä uudestaan ja vielä 3. Sitten palaat keskiasentoon, haetaan uusi pallo alhaalta, nappaat sen mukaan, kädet pallon taakse, kierryt vasemman jalan päälle, työnnät seinään, sieltä 3 kertaa, jatka vielä toinen kierros niin, että tehdään 2 työntöä, vajoat, nappaat pallon, selkä kiertyy, työnnät seinään, päästät uudestaan, se pomppaa sieltä. Ja toinen puoli sama. Vajoat, tämä on selkäosion ensimmäinen liike. Selkäosiossa tulee paljon jaloille ja selälle
Viimeinen kerta 1 työntö vaan kumpaankin suuntaan. Se on se varsinainen liike tässä sarjassa. Liike virtaa hitaasti. Kierryt ja työnnät seinään. Jatketaan alhaalta, nappaat vielä pallon mukaan, viedään se ylös asti. Hartia alhaalla, kädet auki. Kallistat sinne oikean jalan päälle. Polvi koukistuu, palaat ylös. Toinen polvi koukistuu, kallistat sinne. Ikään kuin se pallo koko ajan siellä käsien välissä. Kallistut, kohoat, kallistut ja kohoat. Vuoron perään. Oikea, vasen. Keskilinja aktiivisena venyen. Kerran vielä. Ja toinen puoli. Jatketaan eteenpäin. Sama jättipallo, kierrät sen kanssa vähän sivulle. Pudotat sen tuolta oikean polven luota ja viet vasemmalta ympyrän, jättiympyrän. Polvet koukistuu, ylävartalo kallistuu ja seuraat sitä palloa sieltä, isoa ympyrää, koko kehon liike. Huomaa, että selkä kiertyy, kallistuu. Iso ympyräliike. Vaihdetaan suunta alhaalla niin, että heilautat sivulle ja sitten tullaan tuolta oikealta ylös ja vasemmalta alas. Jättiympyrä. Vajoaa, kohoaa vuoron perään sieltä. Selkä pysyy suorana, vaikka se kallistelee. Ja kerran vielä. Ja kun pääset tonne ylös, niin sieltä kädet tulee sivukautta alas, ponnistat taas perusasentoon. Polvista jousto lähtee tasaushengitys edestä ylös, keskeltä alas. Hengität, nyt oli vähän suurempia liikkeitä, rauhoitat liikkeen hengityksen siihen. Tasapainotilaan taas uudestaan. Sisäänhengitys ojentaa, uloshengityksellä vähän koukistut. Kerran vielä. Viimeinen osio tästä Asahi ykkössarjasta. Siirrä paino sinne vasemman jalan päälle, koukista polvea, lantio tasapainoisesti siellä. Lähdetään piirtämään oikean jalan varpaille eteen ja sitten iso ympyrä sivulta taakse ja tuot takaisin jalan viereen. Sama uudestaan edestä, ympyrä taakse ja tuon viereen. Otetaan vielä kädet mukaan. Käsillä uidaan vähän niin kuin sammakkoa sieltä ympäri ja viereen. Kerran vielä eteen, kämmenet on ylöspäin, kääntyy sitten taakse ja viereen. Vaihda paino sinne oikealle jalalle taas, polvi koukistuu, lantio tiukkana siellä, lähtee vasen varvas eteen, piirrät sieltä ympyrän ja tuot viereen. Toinen kerta vielä varvas eteen, piirrät ympyrän ja tuot viereen. Sitten ne kädet mukaan eteen. Nämä ovat tasapainoliikkeitä, tehdään laajoja. Samalla vahvistuu reisi siellä ympäri. Hyvä. Edelleen polvista koukkuun kuvittelinen matala pöytä, jonka alle laitat kädet. Lähdetään pöydästä kiinni pitäen käymään siellä kantapäillä, sitten kädet pöydän päälle, venyt, kohoat varpaille. Sitten taas hitaasti alas. Kantapäillä voi käydä nopeammin ja kokeile sitten venyä sinne varpaille tasapainoilla vähän hitaammin. Kantapäät, varpaat, vuoron perään.
Ei meinaa pysy. Kantapäät, varpaat. Tasapainoliike ja samalla kädet kuitenkin koko ajan pumppaa kehon pystylinja. On suorana ja venyy. Vielä sieltä. 1 kerta. Kantapäät ja kohoat varpaille. Hyvä. Viimeinen tasapainosarjan liike on tämmöinen liikesarjan yhdistelmä. Taas leveä asento, varpaat auki, polvet auki, häntäluu keskelle. Haetaan jälleen pallo alhaalta. Vajoat, nappaat pallon. Oikea jalka astuu eteen, kun tuut ylös. Asetat jalan sinne eteen, kädet liuutat toisensa päälle ja otat sormista kiinni. Piirretään iso ympyrä sieltä jalan päältä ylös. Palataan takimmaisen jalan päälle ja uudestaan leveään asentoon päkiä, kantapää ja sitten vielä venytään kohti kattoa. Sama uudestaan toiselle puolelle. Nappaat pallon. Sieltä vasen jalka asetetaan sinne etuviistoon. Liuutat kädet toisella, otat sormista kiinni, piirretään reiden päältä venyttäen iso ympyrä, kädet jää ylös. Palaat takaisin, päkiä, kantapää ja venyt kohti kattoa. Kerran vielä molemmat suunnat. Vajoat, nappaat pallon, asetat oikean jalan, piirrät ympyrän venyttäen, tulet takaisin ja venyt kohti kattoa. Vielä toinen puoli. Vajoat, nappaat pallon, asetat jalan, piirrät ympyrän, palaat takaisin ja venyt ylös. Sieltä kädet sivukautta alas, taas perusasento, lantion levyinen polvista koukkuun. Loppuhengitys edestä ristiin. Iso hengitys sisään, ulos hengitys, kädet sivulta alas. Vuoron perään. Venyt ja taas polvista vajoat. Sisään hengitys, ulos hengitys, kädet tulee niin kuin siivet alas sieltä vuoron perään. Taas koko keuhko täyttyy, hapetetaan kehon kudokset sieltä. Ja vielä 1 hengitys. Ja tuo sitten kädet siihen vartalon eteen. Perusasentoon kuuluu se pallon kannattelu, sormet on auki, näkymätön pallo siinä. Kyynärpäät irti kehosta. Aisti, että paino on keskellä jalkaterää molemmilla jaloilla. Polvet ei saa olla lukossa, vaan ne on vähän pehmosena. Ja sitten se häntäluu on vähän koipien välissä. Ja päälaki venyy ylös ryhdikkäästi. Siinä seisot hetken hiljaa, kuunnellen omaa hengitystä. Anna sen tapahtua, aisti sitä pystyasentoa. Seisominen tämmöisessä asennossa on myös harjoitus, kehon kannattelu sisältäpäin. Aisti ja tutki sitä omaa asentoa ja kehoa. Anna hengityksen tapahtua. Ja sitten voit päästää kädet rennoksi, ravistella niitä hieman lopuksi. Taputellaan käsivarret, olkapää, hartia, mitä yletyt rintalihaksia voi vähän taputella siinä. Sama toiselle puolelle. Läpsytellään. Sitten seuraavaksi taputtelet kyljet, alaselkä, pakara siellä käydään vähän läpi. Ja vielä isot reisilihakset edestä ja takaa täpsyttelet. Voit myös vähän pohkeita polvia, mihin yletyt. Kiinalainen ajattelee sitten, että meillä on energiakeskus tuossa navan alla painopisteen kohdalla suunnilleen. Siinä voi pyöräyttää muutaman lempeän ympyrän ja
sanoa itselleen, että tänään on hyvä päivä. Tässä ja nyt kaikki on hyvin. Kiitos. Tervetuloa Asahi-tunneille tai Asahin verkkokursseille. Moikka!